Aputuote on perustettu vuonna 2005 tuottamaan ratkaisuja asunnonmuutostöihin. Vuonna 2008 Aputuote muutettiin osakeyhtiöksi ja 2012 firma hankki omat toimitilat Järvenpäästä. Aputuotteen tavoitteena on tuottaa ratkaisuja vanhusten ja vammaisten asunnonmuutostöihin. Maksajalle kotona asuminen on paljon halvempi ratkaisu kuin palvelutalossa asuminen. Ja ikäihmiselle se luo hyvää elämisen laatua. Heti perustamisvaiheessa Aputuotteella oli tuotteena esteetön suihkukaappi, joka mahdollistaa matalalattiaisena suihkukaappina helpon sisäänkäynnin ja tukikaiteellisena ratkaisuna turvallisen suihkussa käynnin, turvallisen peseytymisen myöskin vanhemmille ihmisille. Suihkukaappiin on mahdollista saada lisävarusteena myös suihkuistuin. Hygieniahuone on yksikkö, joka sisältää WC-istuimen, suihkutilan ja käsienpesualtaan. Se voidaan asentaa mihinkä tahansa huoneeseen ja saada näin siihen asuinkerrokseen paikka, jossa peseytyä ja huolehtia hygieniastaan. Liesistä aiheutuvat vaaratilanteet ovat yleisiä vanhusten kodeissa. Spisek liesivahti vahtii lieden pintalämpötilaa ja käyttöaikaa ja katkaisee virrat tarvittaessa. Liesivahti voidaan asentaa sekä uusiin että vanhoihin liesiin ja se on uudelleen asennettavissa. Liesivahti soveltuu hyvin vanhuksille ja myös lapsiperheille. Spisek liesivahdissa on mukana myös magneettiavain, joka helpottaa huomattavasti omaishoitajien ja kotihoitajien työtä. Kun magneettiavain otetaan pois paikaltaan, liesi ei saa virtaa ollenkaan. Ja näin omaishoitaja voi turvallisin mielin lähteä käymään asioillaan. Laajaan tuotevalikoimaamme kuuluu myös rullaramppi, joka on erinomainen apuväline sähköpyörätuolille, pyörätuolille ja rollaattorille. Rullaramppi on helppo ja nopea asentaa paikalleen. Se on myös jatkettavissa jälkikäteen, jos tuntuu, että nykyinen rullaramppi on liian pieni. Rullarampin avulla päästään helposti esteiden ylitse. Rullaramppi voidaan ottaa mukaan matkalle, laittamalla se kerälle ja nostamalla auton kyytiin. Alumiininen ratkaisu on kevyt ja siinä on 10 vuoden takuu. Aputuotteella on myös muita asunnonmuutostöitä helpottavia ratkaisuja, kuten kynnyksiä, kynnysluiskia, keittiökaapin nostimia ja erilaisia nousutukia. Tavoitteena on mahdollistaa vanhusten ja vammaisten asuminen kotona mahdollisimman pitkään. Se parantaa heidän elämisen laatuaan, he saavat olla tutussa ympäristössä. Hyvien ratkaisujen avulla, hyvän suunnittelun avulla, se on hyvinkin mahdollista tehdä jokaisen ihmisen omaan kotiin.